Eli hei vaan, mä olen Keskitalon Marjut ja tulen tuolta lähisuhdeväkivaltatyön avopalveluyksikkö Pilarista, Turun ensi- ja turvakodilta. Pilarissa me tehdään töitä lähisuhdeväkivaltaa kokeneiden tai sitä käyttäneiden eri-ikäisten ihmisten kanssa. Sen lisäksi mä teen töitä tällaisessa valtakunnallisessa ESR Plus-rahoitteisessa hankkeessa, jonka nimi on Väkivallattomuuden tukijat. Ja siinä hankkeessa me yhdessä nuorten kanssa kehitetään ammattilaisille puheeksioton, tunnistamisen ja kohtaamisen välineitä seurusteluväkivaltaan liittyen. Tänään puhutaan nuorten seurustelusuhteissa tapahtuvasta väkivallasta. Omassa työssä nousee tosi useasti esiin nuorten haavoittuvuus ensimmäisissä parisuhteissa, missä vasta harjoitellaan sitä toisen kanssa olemista ja monesti aika vähin tiedoin. Ja sellainen vanhempien parisuhteen syvin olemus, esimerkiksi seksuaalisuuteen liittyvät asiat tai semmoiset vallankäyttöön tai riitatilanteiden ratkomiseen liittyvät teemat, ei välttämättä näyttäydy sille nuorelle ohjenuorana, eikä sen oikeastaan kuulukaan olla niin. Mutta ilman ohjenuoraa on tosi vaikea ymmärtää, miten toista kohdataan, miten kuuluu toimia, jos halutaankin erilaisia asioita, miten sellaiset ristiriitatilanteet ratkaistaan ja miten jutellaan vaikka vaikeista asioista ja tunteista. No mitä sitten on seurusteluväkivalta? Ja nyt me puhutaan tavallaan seurusteluväkivallasta sille, että se on nyt sitä nuorten lähisuhteissa kokemaa väkivaltaa. Ja suhteessa väkivaltaa voi kokea kaikki nuoret iästä ja sukupuolesta ja taustasta huolimatta. Mutta nuoruusiässä sille väkivallalle altistaa juurikin se kokemattomuus. Niitä parisuhdetaitoja harjoitellaan ensimmäistä kertaa ja nuori ammentaa mallia tosi monista eri paikoista. No, nuorten seurustelusuhteissa kokema väkivalta on aika yleistä. Kaikkein yleisintä on digitaalinen väkivalta. Ja tosi moni nuori on kokenut myöskin kumppanin taholta esimerkiksi henkistä väkivaltaa, minkä tunnistaminen saattaa olla erityisen hankalaa. On tosi todennäköistä, että jos nuori kokee seurustelusuhteessa yhtä väkivallan muotoa, niin siinä ilmenee myöskin jotain muuta väkivallan muotoa lisäksi. Aikuisten parisuhdeväkivallan tavoin niin niissä nuorten seurustelusuhteissa parisuhdeväkivalta on uhkaavaa, kontrolloivaa ja väkivaltaista käyttäytymistä, hyväksikäyttöä, häirintää tai vainoa, jonka tekijänä on entinen tai nykyinen seurustelukumppani. Eli nuorten seurustelusuhteissa tapahtuva väkivalta voi olla esimerkiksi kaverisuhteiden rajoittamista tai kavereiden mollaamista, tavaroiden maksattamista, seksiin tai seksuaalisiin tekoihin painostamista, seksuaalissävytteisten kuvien eteenpäin levittämistä. Se voi olla mitätöintiä ja vähättelyä tai ulkonäön tai pukeutumisen moittimista tai arvostelua. Myöskin tönimistä, läpsimistä, esineillä heittelyä. Ja on myöskin muistettava, että itsensä vahingoittamisella uhkaaminen on myöskin väkivaltaa. Seksuaalista kaltoinkohtelua on monennäköiset asiat, esimerkiksi seksuaalisuuteen tai sukupuoleen liittyvä huutelu tai kommentointi, luvaton koskettelu, epätoivotut seksiviestit tai seksuaalissävytteinen kuvamateriaali, myöskin sen eteenpäin välittäminen on rikos. Ja itse asiassa kaikki teot ilman molemminpuolista suostumusta on kaltoinkohtelua. Ja tässä kohtaa on varmaan hyvä muistuttaa siitä, että jos oma lapsi kertoo jostain tällaisesta tai se nuori tuo esiin jotain tällaista, niin on hyvä miettiä, että onko silloin viisasta konsultoida tai olla yhteydessä poliisiin tai lastensuojeluun. Sen tarkoitus on silloin miettiä ja tarjota sitä apua ja tukea sen asian käsittelyyn ja tilanteen selvittämiseen yhdessä sitten sen perheen ja nuoren kanssa. Nuorelle ei tosiaankaan ole sitä kokemusta tai tietoa, mihin hän voi peilata sitä uutta tilannetta. Ja se saattaa mahdollistaa myöskin sellaisen kokemuksen, mikä ei tunnukaan sit itsestä hyvältä. Vanhemmilla saattaa joskus olla myöskin semmoinen oma ajatus siitä, että mitä se seurustelu on. Ja se ei välttämättä vastaakaan sitä, että mitä se nuori ajattelee. Ja sen takia siitä on hyvä keskustella, että hei, että mitä se tarkoittaa, että te seurustelette ja mitä siihen ehkä sun mielestä kuuluu. Ja aika useasti me vanhemmat ollaan huolissaan just siitä, että jotain ikävää tapahtuu, nuori pettyy tai tulee satutetuksi.
Ja se on kauhean inhimillistä, että me halutaan suojata meidän nuoria sellaisilta asioilta. Mutta sitä varten keskustelu niistä turvallisista ihmissuhteista on hyvä käydä hyvissä ajoin. Ja mä ajattelen, että vaikkei se seurustelu ole ajankohtainen, niin nuorenkaan voi käydä sitä keskustelua siitä, että minkälaiset ihmissuhteet tuntuu itse turvallisilta ja hyviltä, minkälaisissa on hyvä olla. Nuoruusiässä on tietyssä määrin myöskin mahdollistettava se nuoren harjoittelu siellä aikuisen maailmassa. Ja seurustelu on yksi sellainen osa-alue, mitä harjoitellaan. Se, että meidän lapset tulee nuoruusikään, niin se haastaa meitä myöskin päivittämään hiukan sitä meidän omaa vanhemmuuden roolia. Nuoruusikäinen ei tarvitse enää pukijaa tai syöttäjää, mutta hän tarvitsee sellaisen elämäntaidon opettajan, sellaisen aikuisen, joka auttaa laittamaan asioita oikeisiin mittasuhteisiin, kuitenkaan mitätöimättä sen nuoren kokemusta. Sellaisen aikuisen, joka ohjaa ja neuvoo, mutta samalla antaa myöskin tilaa. Ja aikuisen, joka edelleen asettaa rajoja, mutta samalla myöskin mahdollistaa harjoittelun aikuisuuteen liittyvissä asioissa, kuten seurustelussa. Jos me ei anneta nuorelle mahdollisuutta harjoitella, niin hän ei voi myöskään oppia. On hyvä pysähtyä vähän miettimään sitä, että miten siellä kotona asioista yleisestikin puhutaan, millaisista asioista ehkä vitsaillaan tai miten viestitään ihmisten erilaisuudesta tai arvokkuudesta. Mahdollistaako se kodin puheilmapiiri sen, että nuori voi kertoa ja puhua itse semmoisista hankalista ja itseään mietityttävistä asioista meillä helposti. Nuorten kanssa keskustelutilanteet tulee aika harvoin mitenkään järjestettynä. Ne tulee siellä arjen puuhailun lomassa. Joskus sellaisia hyviä keskusteluavauksia voi olla vaikka se, että itse vähän pohtii ääneen jotain uutista tai lehtiotsikkoa ja kommentoi sitä ja ehkä kysyy nuorelta, että mitä hän ajattelee siitä asiasta. Joskus meillä vanhemmilla on myöskin kova paine ikään kuin tietää asiat ja antaa nuorelle valmiit vastaukset. Ja mä ajattelen, että tämäkin on sellaista päivittämistä, että nuoruusikäisen kanssa meillä on lupa myöskin välillä sanoa, että hei, mä en ihan tiedä, mä en osaa sanoa, mutta mä otan selvää. Ja asioita voi myöskin selvittää sen nuoren kanssa yhdessä. Se ehkä tuo myöskin sellaista hyvää yhteyden tunnetta ja nuoren kokemuksen siitä, että häntä jo kohdellaan vähän aikuisempana ja hänenkin mielipidettään ja sitä omaa kokemusta kuullaan ja arvostetaan. Samalla kun me harjoitellaan, me aikuiset, niin myös nuori harjoittelee sitä, että minkälaisia asioita hän haluaa enää jakaa vanhempien kanssa. Mitkä on sellaisia yksityisasioita, mitä ehkä puhutaan kavereille, mitä vanhemmille. Ja joskus se herättää meissä vanhemmissa isoa huolta. Jos on tosi huolissaan, on hyvä vähän pysähtyä pohtimaan, että miksi, että mikä sitä huolta nostaa. Ja sellainen asia, minkä tietty on hyvä myös olla tosi tarkkana, kun me kovasti halutaan suojella niitä meidän nuoria vaikka pettymyksiltä ja sydänsuruilta, ettei me vahingossa mitätöidä sitä nuoren kokemusta. Nuori kun seurustelee, niin hän lähtee yleensä siihen suhteeseen tosi tosissaan. Ja joskus sellainen 1-2 seurustelusuhteen päättyminen on tosi iso juttu, koska siinä harjoitellaan myös ekan kerran sitä, että tulee ehkä satutetuksi. Tulee kokemus siitä, että mä en ollutkaan toisen rakas tai kelpaava tai että meidän jotenkin tahtotila oli erilainen. On myöskin tosi hyvä pohtia, että onko aina tarpeen esimerkiksi puuttua niihin nuoren kaveri- ja seurustelusuhteisiin vai voiko luottaa siihen, että se nuori harkitsee ja päättää jo itse. Sellaisia hyviä keskusteluavauksia voi olla vaikka sellaisetkin, että mitä sä tekisit, jos joku pyytäisi sua kahvilla, vaikka sellainen, mistä sä et yhtään tykkää, miten siihen voisi vastata. Voi ehkä kommentoida niin, että on kurjaa, että teillä on mennyt poikki ja onko kova ikävä ja suru kuuluu vähän asiaan, mutta pikkuhiljaa olo helpottaa. Voi ehdottaa, että voidaanko me tehdä jotain yhdessä. Semmoinen saatavilla olo on edelleenkin tosi tärkeää. No jos sitten herää epäily siitä, että jotain ikävää on tapahtunut, niin on tosi tärkeää, että me uskalletaan kysyä ja myöskin kuulla se, mitä se nuori meille kertoo. Kun nuori kertoo, että on tapahtunut jotain ikävää, on ehkä tullut satutetuksi siinä suhteessa, niin sehän ymmärrettävästi herättää vanhemmassa todennäköisesti tosi suurta hätää ja tarve toimia. On tärkeää muistaa, että useasti jo se asian kertominen auttaa tosi paljon
Ja ihan tosi harvoin on tilanne, missä on kiire toimia. Eli on tärkeää, että siinä kohtaa vähän pysäyttää se, mitä on just tekemässä, ottaa aikaa siihen, että on läsnä, kiittää sitä nuorta siitä, että hän kertoo. Ja myöskin sanoo ääneen, jos ei itsekään ihan tiedä toimia, pohtii yhdessä, että mitä voi tehdä, miten siinä tilanteessa voi edetä. Ja ennen kaikkea kertoa sille nuorelle, että ei jätä häntä yksin sen asian kanssa. Vanhempinakin me ollaan uuden asian edessä silloin, kun nuori harjoittelee niitä seurustelusuhteita. Ja jos siellä tapahtuu sellaisia asioita, minkä äärellä on jotenkin itse keinoton tai kokee tarvitsevansa apua ja tukea, on tärkeää muistaa, ettei myöskään vanhempana jää yksin, vaan uskaltaa hakea apua ja tukea siihen tilanteeseen. Ja tukea on saatavilla monesta eri paikoista. Toki sieltä koulusta esimerkiksi tutusta oppilashuollon, opiskeluhuollon henkilöstöstä, mutta esimerkiksi tuolta Pilarista, meidän lähisuhdeväkivaltatyön avopalveluyksiköstä. Meidän toimipiste sijaitsee täällä Turun keskustassa Heidekeniltä ja käynnit siellä on ihan maksuttomia ja luottamuksellisia. Eli jos vanhempana vaikka haluaa keskustelutukea sen nuoren seurustelusuhteessa tapahtuneen vaikka väkivallan käsittelyyn, niin kannattaa olla rohkeasti yhteydessä eikä jäädä turhan pitkäksi aikaa itsekseen miettimään asiaa.